Osaatko kuvitella päivän, jolloin autosi näyttää esimerkiksi sijaintinsa ja ajokuntonsa älypuhelimisen ruudulla? Tuo päivä on tänään. Sonera Matkalainen koostuu ajoneuvon liitettävästä päätelaitteesta ja puhelimen ladattavasta sovelluksesta. Niiden avulla järjestelmä tuottaa tietoja, joista iloitset ennen matkaa, matkalla ja matkasi jälkeen. Ensinnäkin sijaintiin perustuvia tietoja. Sonera Matkalainen ilmoittaa aina autosi sijainnin, mistä on iloa varsinkin, jos joku muu on käyttänyt autoa viimeksi. Matkalainen näyttää myös autolla ajetun reitin ja eteen osuvat tietyöt tai mahdolliset onnettomuudet. Toiseksi Matkalainen tuottaa ajokäyttäytymiseen liittyviä tietoja. Se ilmoittaa matka-ajan, keski- ja huippunopeuden sekä polttoaineen kulutuksen. Näistä tiedoista Matkalainen kykenee laatimaan mielenkiintoisia ajotilastoja. Ja kolmanneksi tulevat itse ajoneuvoon liittyvät tiedot. Matkalainen muun muassa avaa auton omat vikakoodit puhelimesi ruudulla. Näin sinun on mahdollista päättää, jatkatko matkaa vai hakeudutko pikaisesti huoltoon. Niin monipuolisia kuin Matkalaisen toiminnot ovatkin, järjestelmä on vasta matkansa alussa. Tutkimusten mukaan Matkalaisen käyttäjät toivovat järjestelmään esimerkiksi säätietoja, pysäköintiavustajaa, ajopäiväkirjaa ja auton huoltoon liittyviä palveluja. Onko sinulla palvelu, jonka haluaisit tarjota Matkalaisen kautta? Tai onko sinulla ajatuksia, joiden toteuttamisessa hyötyisit Matkalaisen kyvyistä? Ota siinä tapauksessa pikaisesti yhteys. Lähdetään matkaan yhdessä.